Ciao! Käy! Moikka moi! Muotikuutio olisi täällä nyt Santa Cruzin kanssa vähän juttelemassa Kivenlahti Rockista. Me napattiin pojat tähän pieneen haastatteluun. Mites pojat, festarikesä on nyt avattu. Monet festarit teillä on tiedossa tänä kesänä? Aika monta. Monet. Kyllä Tuskaa, Kuustokkia, sitten tää Down by the Laiturin jatkoilla, Tammerfestin jatkoilla ja Kukkaisrokki Tampere. Hertturock jossakin. Letkurock kuulostaa myös siisteen. Niitä kaikki. Letkurockista Raadefestari kanssa. Ja Unterock. No mutta et rockeja riittää, festareita riittää. Ja vois vähän miettiä noita nimiä, ne on aina samanlaisia. Kaupungin nimiä rock, se Letkurock on vieläkin se niinku. Se on Letkun kylässä, se Letkurock. Sillä onko semmonen olemassa? Mites mikä on teidän suositte? Millä festarilla te haluaisitte esiintyä tänä kesänä, jos te saisit ihan missä vaan? Mut kyllä tohon vielä provinssi tai ruissi. Niin tai sit jonnekin Brittiin. Niin, niitä ei ole downloadissa. Niin, ulkomailla jos puhutaan kansainvälisesti. Kaalastottelua vai mikä se on? Te ootte varmaan kuitenkin niinku tolleen katsojinakin kiertänyt festareita aika riittävästi, niin missä teidän mielestä paras festaritunnelma kaikista Suomen festareista? Nyt pitäis sanoa Kivenlahti. No, Kivenlahti. Kivenlahti. Ei, kyllä se mun mielestä ainakin paras on ollut Ruississa ja sit mä digaan Tuskastakin, kun se on niin jotenkin lepposen meininki, vaikka se on metallifesta. Niin, ja sit just Tuska on tavallaan kaupunkifestari, se on vähän eri tyyppi, niin kuin joku Ruisrock ja Provinssit on siellä maalla. Mut Ruississa on hieno se, että se on rannu. Mites sun mielestä? Kyllä mä kääntäisin sinne Ruisrockiin, se on hieno. Se on aika jännä, mutta musta kaikki on vastannut Ruisrock tähän mennessä. Se on legendaarinen. Legendary. Ja mites me ollaan niinku toi muotijuttu on toi meidän juttu, niin millainen on teidän mielestä? Olette kuitenkin glam rockin edustaja. No me kutsutaan meitä ihan perusrockareiksi. Ei mä usko, että me liputetaan mitenkään glam. Ei se glam on mun mielestä niin hyvä. Tai siis mä ymmärrän sen termin, mutta mä oon aina rinnastanut sen enemmän niin kuin johonkin David Bowieseen tai jokin tommosia 70-luvun, tietsä, ihan transmeininkiä. Meillä ei oo niitä sifonkin huiveja, niin se ei oikein mene. Se ei mene teihin. Mutta semmoista vähän niinku hiusmetallihenki, mutta Tuskaa kuitenkin riittää bändillä varmaan niinku enemmän kuin tarpeeksi. Millainen on sitten teidän mielestä niinku hyvä festarityyli festarikävijöillä? No kyllä mä sanoisin, että mahdollisimman vähän vaatteita. Mahdollisimman letkeä. Ei mun oikeesti, mäkin olin äsken tossa keikan, vedin vittu bootsit jalas ja farkut jalas, niin mä meinasin telan lämpöhalvaksi. Mulla oli vielä nahtaliivi ja nyt mulla oli pakko vaihtaa sortsit ja törttäset jalkaa, että pystyy helä. Miten ne tuskajengi vetää, kun niillä on ne tiedät sinne nilkkoja asti? Ei kannata tulla festivalille nahkahollaseksiä vittu sillain, niinku ei tässä mitään järkeä. Ja pitää kyllä vihata itseään varmaan aika paljon, että näillä lämpöasteella laittaa semmosen nahkakoukon. Niin ottaa sen tuskan tosi tosissaan sillain, niinku että se on vaan se festarin nimi. 69 Eyes tällaisella kielillä keikalta, ne kuolee kaikki, koko nahka asettaa. Eli siis mahdollisimman vähän vaatetta ja sitten mahdollisimman rennosti vaan. Ehdottomasti. Järki käteen Kyllä on. mennään. Mut hei, mites toi, te olette kuitenkin aika tuore bändi. Teillä on tästä, hukkasin sen jo. Se on 6 vuotta tuore. No, mut meillä tuli levy vasta tänään. Se on suhteellista. Screaming for Adrenaline-levy on nyt tullut ulos. Anna opettelee lausumaan tän englanniksi vielä jossain vaiheessa paremmin. Me laitetaan tämmönen yksi jatkoon poikien nimmareilla, mutta kertokaa miksi teitä pitäisi kuunnella. Koska me ollaan kovin rockibändi, mitä on tullut since 93. Mikä tuli 93? Mä oon aika leija jätkä. 93 tullut vittu mitään. Ei, mut No, siitä on ennen hyvä lähteä 93 eteenpäin. tuli monta hyvää. Niin. Et siinä se syy, että olette vaan parhaita. No jos nyt... Me ollaan vaan niin vitu hyvin. Ei me olla parhaita, me ollaan hyviä. No ei me ehkä ihan parhaita olla, mut Ei vielä. getting there. Getting there. Ei hyvä, siis tosi hyvä meininki ja mä olin oikein positiivisesti yllättynyt, paljon oli yleisöä katsomassa ja Joo, ehdottomasti allekirjoitan, että oli tosi hyvä keikka pojilla ja kannattaa käydä katsomassa festareilla. Mutta jos nyt tosta levystä sen verran vielä, että mikä näistä biiseistä on semmonen, mikä jos nyt kävelisi ihminen vastaan, joka kuuluttaisi yhtään mitään, voisitte vaan yhden biisin sitten soittaa täällä, mikä se olisi? Anthem for the Young and Restless. Tai Relentless Renegade. Tai Aiming High. Tai oikeastaan kaikki nää meidän. Joo, Kaikki biisit. No sieltähän ne sitten Älä sitä kybä-biisi on, mikä se on. Mikäs se oli kanssa? Mutta hei, aivan mahtavaa. Kiitos, että otitte tähän aikaa. Kertokaa terveisiä Muotikuution katsojille. Terveiset Kuutioon. Me ollaan Santa Cruz ja terveiset kaikille kesän tallaajille. Hauskaa kesää Kuutiot kaikille. kolisemaan. Tulkaa festarille katsomaan. Palaamme jälleen. Pow. Hyvä.